Hei! 3 vuotta sitten me alettiin tekemään tätä Adventubea ja nyt jo yli 1000 ihmistä on halunnut seurata tätä meidän kanavaa. Wow! Nyt on tullut kuitenkin valitettavasti se hetki, että mun pitää kertoa, että mun työsopimus on päättynyt, mikä tarkoittaa sitä, että tää video jää tällä erää mun viimeiseksi videoksi tällä kanavalla. Siitä kohta lisää. Mutta ensin mä haluan sanoa kiitokset just sulle. Kiitos jokaiselle, joka on katsonut näitä videoita, joka on jakanut niitä eteenpäin, joka on kommentoinut, antanut palautetta, jokaiselle, joka on kannustanut. Iso kiitos teille. Näin iso kiitos Adventtikirkolle myöskin mahdollisuudesta tehdä tätä työtä sekä aivan upeasta työyhteisöstä. Ja kaikista tärkeimpänä tietysti iso kiitos taivaan isälle, koska hän on siunannut monella tavalla tässä matkan varrella. Iso kiitos kaikille edellä mainituille ja miksei vaikka muillekin. Aina ei ollut helppoa, mutta usein on ollut kuitenkin aivan huikeeta. Tämä on ollut mullekin tosi arvokas kokemus ja matka kohti jotain sellaista, mikä jatkuu nyt sitten jossain toisessa muodossa. Ja nyt lähitulevaisuudessa mä aion etsiä sitä, että mikä on just mun elämässä tärkeää ja arvokasta ja ala rakentaa myöskin omaa YouTube-kanavaa. Siellä on vähän tämän tyylisiä videoita ja oot toki tervetullut myöskin niitä katsomaan, jos kiinnostaa. Yksi pieni pyyntö siihen liittyen kuitenkin. Eli jos sä ajattelet, että sä haluat tukea mua jollain tavalla, mutta et ole sit kuitenkaan itse ihan kiinnostunut katsoa niitä videoita, niin älä sit myöskään tilaa sitä kanavaa, koska itse asiassa epäaktiiviset tilaajat, ne heikentää sitä kanavaa niin kuin YouTuben algoritmin silmissä. Ja jos sä haluat tukea, niin videoiden katsominen alusta loppuun, se on paljon parempi kuin vaan pelkästään tilaaminen. No joo, mutta se siitä. Mitä tulee Adventuben tulevaisuuteen, niin en tiedä valitettavasti. Ja totta kai pyritään siihen, että jotain jatkumoa olisi, mutta se riippuu nyt ihan täysin siitä, että miten kirkko lähtee tällä uudella toimikaudella mediastrategiaa rakentamaan. Tärkeimmät lieneekin siinä sitten sanottu. Haikein mielin mä oon kääntämässä nyt uutta sivua ja mitäs tässä lopussa nyt pitäisi sanoa? Jos ei nähdä ensi videossa, niin nähdään sitten vaikka oikeassa elämässä. Ja on muuten yksi video on tulossa vielä. Yksi musavideo. Se on aika hyvä. Näin ollen niin syssyä. Hyvää syssyä. Hyvää syssyä nähdään sitten syssymmällä. Ei nähdä syssymmällä. Joo, moikka. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.